Kerman PPX on puristustyökalu, jolla kytket GT6-liittimen kertapuristuksella. Työkalussa on ergonominen kahva sekä tukeva ja vahva rakenne. Työkalu kytkee johtimet hahloihin ja leikkaa pois ylimääräisen johtimen. Tulos on siisti ja tasalaatuinen. Kerman PPX. Päätämme kategori 6-liittimen suojaamattoman kaapelin. Aloitetaan kuorinnolla. Käytämme Kerman kuorta työkalua noin 5 cm. Sivuleikkurilla katkaistaan keskelimet pois ja lähdemme kampaamaan liittimeen. Liittimestä katsotaan oikea kampaus, eli värijärjestelmä A ja B. Laitetaan ruskea ja sininen alas ja vihreä oranssi ylös. Aukaistaan parit ja peukalolla pidetään samaaikaisesti tuosta parista kiinni, että ne oikein liikkaa. Siinä on ensimmäiset parit siellä. Käännetään johdin ja tehdään siniselle ja ruskealle parille sama temppu. Ja tässä vaiheessa johtimet on kammattu. Katsomme, värijärjestys on oikea. Otamme työkalun ja viemme liittimen oikeaan paikkaan. Ja ei muuta kuin puristus ja johtimet irtoilee ja lähtee pois. Näin, ja viimeistellään se johtimen suojahavulla. Ja kytkentä valmis.